Nyt sitten paljastuu viimeinenkin salaisuus tästä mun harjoittelusta. No mitä ne sitten on ne jutut, mitä mä vaadin tämmöiseltä matolta, että se riittää omaan käyttöön, niin se oli noin 900 metriä, mikä oli ekojen mäkien mitta. Sitten olisi luvassa taas tiukkaa treeniä täällä kotioloissa, että ei muuta kuin tervetuloa vlogiin. näin se on, että nyt mulla on oma juoksumatto. Aloitettiin yhteistyö ton treenikaupan kanssa ja sen myötä mun sitten tuli tää matto. Juoksumattoja nyt on moneen lähtöön ja jokainen matto ei tavallaan täytä niitä vaatimuksia, mitä itsellä sille matolle on. Mutta tää täytti ne kaikki. Treenikaupalta löytyi silleen tosi laajalla skaalalla niitä mattoja sitten, että löytyi nimenomaan niitä halvempia, jotka riittää niin kuin sitten monelle muulle kuin minulle, mutta itse tiesin silleen, että sen täytyy olla niin kuin aika hyvä matto, että se vastaa niitä tarpeita, niin täällä on ollut kyllä nyt hyvä juosta. Tänään tosiaan tupla-VK-päivä ja tässä aamupäiväohjelmassa olisi 8 kertaa 3 minuuttia. 4 kilsaa alkuverkkaa ja nyt vaihdan sitten vähän kevyemmät tossut jalkaan ja ruvetaan itse asiaan. No mitä ne sitten on ne jutut, mitä mä vaadin tämmöiseltä matolta, että se riittää omaan käyttöön, niin siinä pitää olla tarpeeksi tehoa, että maksimivauhti pitää olla tarpeeksi suuri. Semmonen 25 kilsaa tunnissa, niin semmoiset matot, jotka kulkee niin kovaa. Harvemmin tulee itse juostua sillä maksimivauhdilla, mikä on se 25, mutta sen tietää niin kuin vähän, että se vaikuttaa siihen tarkkuuteenkin sitten aika paljon siihen, että kun siinä matossa on vaan tarpeeksi sitä kapasiteettia mennä niin kovaa, niin silloin ne alemmatkin vauhdit kulkee siinä matolla sitä niin kuin oikeaa vauhtia. Toinen juttu sitten totta kai on se, että maton pitää olla tarpeeksi vakaa, että se ei hätkähä siitä mihinkään, vaikka siinä juostaisi sitten vähän niitä kovempia vauhteja. Että välillä on tullut vastaan semmoisia mattoja, että vähänkään kun niillä laittaa vauhtia, niin se matto silleen vähän niin kuin hytkyy puolelta toiselle. Aika semmoinen spesifi juttu, mikä tuli tässä mieleen, on se, että jossakin matossa on se, että ne tunnistaa sen, että jos siitä hyppää pois sitä maton päältä, niin se ei pyöri kuin ehkä jonkun parikymmentä sekuntia ja sitten se sammuttaa itteensä se matto. Semmonen sopisi itselle yhtään, koska tässäkin tuli aina vetojen välissä minuutiksi hypättyy pois matolta ja sitten se matto siinä pyörii tavallaan tyhjänä sen palautuksen aikana ja sitten mä hyppään vaan takaisin siihen kyytiin, että jos se siinä sammuisi siinä välissä, niin se olisi aikamoista näperystä sitten, että kun pitäisi aina sitten painaa sitä uudestaan päälle. Ja sitten totta kai tämän itse maton materiaalit ja tämän alustan materiaalit ja kaiken pitää olla tosi laadukkaita, että niillä on sitten oikeasti hyvä juosta pidempää pätkää. Ja sitten tärkeimpänä juttuna on totta kai nämä LED-valot täällä maton reunassa, että tommosia ei joka matosta löydykään ja ei sitä juoksustakaan kyllä oikeastaan tuu yhtään mitään, jos ei tommosia valoja tossa ole. Niin kuin mulla yleensä, niin tässä syksyllä mun harjoittelun painopiste on vähän enemmän siinä vauhtikestävyyden kehittämisessä kuin esimerkiksi vaikka tuossa nopeuskestävyydessä. Ja sen takia sitten on tullut tehtyä aika tasaisesti noita VK-nelkkuja sitten. Ja niissä on kyllä näkynyt myös tosi hyvää kehitystä sitten, että nyt mä teen tosiaan VK-nelkut täällä Jyväskylässä ja mä veikkaan silleen, että nyt kun tässä ei ole alppimäleeriä meneillään, niin se vaikutti siihen fiilikseen kanssa nyt, että löytyy jotenkin tosi hyvä semmoinen helppous tuohon vauhtiin, että se on aina kiva fiilis silleen, kun tuntee, että on niinku tosi helpon tuntusta ja sitten katsoo kelloa vähän silleen, että oho, ei mun ehkä tarkoitus ollut mennä noin kovaa, mutta sitten niinku tulee tosi luontaisesti siis tavallaan, että se vauhti alkaa siinä kiihtymään.
pari edellistä päivää on ollut PK-juoksemista. Eilen tein 10 plus 6. Sitä edellisenä päivänä oli sitten puoli pitkä lenkki 15 kilsaa ja tänään on sitten taas kovan treenin päivä. Taisin sanoa, että viimeistään joulukuussa rupeaa ärsyttämään se, kun joutuu kaikki treenit tekemään sisällä, niin mitä vielä tässä on? Tie ihan sulaa ja lämpöä on 4 astetta, että no sanotaan, että olisi se ihan kiva, että olisi tässä vaiheessa joulukuuta jo vähän lunta maassa, että ei olisi ihan näin synkkää kuin mitä täällä on, mutta toisaalta juoksuhan tää on hyvä keli ja nyt on sitten luvassa tosiaan sitten, no just nimenomaan kun tehtiin vähän suunnitelmaa, että mitä tällä viikolla on treeneissä, niin lähtökohtaisesti oli vähän silleen, että ei voi lyödä sen varaan, että pystyy tekemään ulkona pitkiä mäkiä tässä kohti vuotta, et sen varalle oli sitten ajateltu, että tekisi tänään tonneja, mutta kerta täällä nyt on tämmönen keli, niin juostaan nyt sitten tosiaan pitkät ylämäet tässä tutussa paikkaa. Oli aika tiukka setti. Mulla oli alkuun noita sanotaan pitkiä ylämäkiä, eli se oli noin 900 metriä, mikä oli niiden ekojen mäkien mitta. Ja niissä mä pikkusen innostuin ehkä liikaa sitten, että kun oli viimeinen niistä pitkistä vedoista, niin mä laitoin siihen aika paljon lisää tehoa vielä siihen viimeiseen vetoon sitten, että saisin silleen kiihtymään. Mä vähän ehkä liikaa jopa halusin, että se kiihtyisi se vauhti, vaikka mä tiesin, että tässä niinku treeni jatkuu vielä tämän jälkeen, että ei saa niinku vetää ihan itteensä loppuun tässä vikassa, niin siinä kuitenkin siinä vedon lopussa tunsi silleen, että okei, nyt mentiin vähän niinku punaisen puolelle tässä vedossa, että oli aika kova haputus siinä lopussa ja siitä kun sitten vaihdettiin niihin vähän lyhyempiin pitkiin mäkivetoihin, jotka oli silleen reilu 500 metriä, niin ne kyllä sitten tosiaan, vaikka ne oli lyhyempiä, niin tuntuivat kyllä tosi tiukilla sitten sen jälkeen, kun oli se edellisen vetänyt silleen vähän liian koville, mutta toisaalta jaksoi sitten vetää sen loppuun asti, että ei siinä silleen mitään, että sanoisin, että kuitenkin ehjä setti tästä tuli. Tänään mulla on päivän päätreeninä 200 metriä tuossa hipposhallissa, mutta tähän aamupäivään teen vähän tämmösen niin kuin hapenuton avauksen, että teen lyhyen PK-setin tähän aamuun. Oli ehkä vähän raskaantuntunen jalka, mutta tän tehtävähän oli kanssa vaan avata tuohon iltapäivää varten ja sen tää Toimo kanssa sitten teki. Toi iltapäivän 200 metrin vetojen setti oli tosiaan semmonen, että siihen alle tuli 10 kertaa 200 metriä, semmoista tonni vitosen rytmiä, 2 kasa ja 2 yseä minuutin palautuksella. Ja nyt tehtiin itse asiassa vähän eri tavalla silleen, että sen minuutin palautuksen aikana mun piti juosta se 200 metriä kokonaan ympäri. Että oli niinku tavallaan 200 metrin hölkkäpalautus ja sit se piti niinku ehtiä mennä siihen minuuttiin. Ja eihän sitä siis tarvi kovaa juosta sitä kierrosta silleen, että se minuuttiin ehtii, mutta se teki semmoisen omanlaisen lisäpaineen tuohon treeniin tavallaan. Että koko ajan oli semmoinen fiilis, että piti vähän niin kuin pysyä siinä liikkeessä ja ehkä ennen kaikkea sen tää voisi kuvailla silleen, että tuntui, että missään kohti ei tavallaan päässyt silleen hengähtämään siinä treeniaikana. Mutta ihan siis kyllä hyvin onnistui toi setti ja siihen päälle sitten oli sanotaan 800 metrin spesifi sarja siihen vielä 200 metrisiä päälle, että 2 minuutin palautuksella
juoksin ja se onnistui silleen kyllä hyvin, että kaikki 200-metriset meni alle 26 sekunnin, että siis oli silleen hyvin löytyi se vauhti, vaikka mä en ole tosiaan tällä kaudella, mä oon oikeastaan tuommoista 8 vauhtia, mä oon juossut ainoastaan 100 ja nyt se oli tosiaan sitten 200-metrisinä silleen, niin oli tavallaan kiva huomata se, että vaikka oli ekaa kertaa, niin tuntui, että ei tavallaan ollut mitenkään se vauhti silleen kateissa. Tässä kun on taas syksyllä tullut oltua niin monta viikkoa harjoitusleireillä, että on ollut itse asiassa ihan kiva olla tässä joulukuussa silleen ihan vaan kotona ja muutenkin sitten kiva viettää joulu nyt kotona sitten, että ollaan ennen uutta vuotta lähdössä harjoitusleirille sitten taas Etelä-Afrikkaan, että tuttu paikka, mennään Dalstrumiin 4 viikoksi siellä sitten ja siitä sitten alkaa hallikausi. Nyt sitten paljastuu viimeinenkin salaisuus tästä mun harjoittelusta. Aiemminkin on näyttänyt Saarijärvi-spesiaalia, niin on tämäkin Saarijärvi-spesiaali, eli steppilauta juoksut. Nämä on ollut semmosena, että nuorempana näitä tuli ehkä yllättävänkin tasaisesti tehtyä, mutta jouluna nyt sitten back to basics. Tähän Saarijärven kuntosalille on tehty kunnon remppa nyt. Että on muuten mulle jäänyt mieleen vähän siitä, että juoksumaton puolesta on ollut ihan semmonen vanha romu, jolla ei oikein hyvä tehdä semmoista vaikka VK-treeni, minkä mä tein nyt, nyt sitten tosiaan rempan myötä täällä on sitten panostettu oikein kunnolla, niin mikäpä muukaan Mattu tänne olisi valittu kuin Kymstikin Pro 25.0 malli, että aika hyvä sattuma, että just sama mikä itellä on nyt sitten kotona, että kyllä tällä muuten kelpasi tehdä VK-treeni. Treeni jatkuu ensi vlogissa sitten Etelä-Afrikassa, että tässä vaiheessa paina tykkäys, tilaa kanava. Paljon kiitoksia, että olet katsonut videon tänne asti ja nähdään siellä ensi vlogissa. Kippari kuittaa. On räjähtävää, mieletön voima. Toi ilme. Oi, paras tähän mennessä. Hop!